No niin, torstaita vaan kaikille. Ajattelin tossa, että tekastaanpas pitkästä aikaa makkaratestiä. Eli tämmönen Snellmanin savujuusto Iivari. Ja tuota, lihapitoisuushan siinä on 78%, niin kuin näkyy. Tuossapas on noita ainesosia. Porsanliha 72%. Savujuustoa 10. Joo, voimakas suolainen. Ja tässä on naudanlihakin 6%. Joo. Tuolla on nuo ravintoarvot sitten. 22 grammaa on rasvaa ja hiilihydraatteja 0,6, proteiinia 15. Joo, en ole tätä tosiaan ennen maistellutkaan, niin laitan tuon grillin tuossa lämpenemään, niin minäpäs paistan nämä, niin palaamme asiaan sitten, kun nämä on valmiita. Joo, siinäpä on pari makkaraa tuossa ja ne niin kuin näkyy, niin ratkesi tuosta aika herkästi meni tuo kuori rikki, että niin kuin näkyy, niin on aika tuota mehukkaan näköinen tuota nestettä tuolla. Tuossa luki tuossa paketissa, että tässä on sitä Kuusamon savupoikajuustoa käytetty, niin maistellaanpa siitä ensimmäinen palanen. Joo, on kyllä tosi mehukkaan näköinen, että tosi hyvä tuoksu tuli tuosta, kun paistoi. Niin muuten hyvän makuista makkaraa. Tässä onpa vielä toinen palanen ihan ilman noita mausteita. Tässä on vähän karkea tuo massa. Ja on kyllä makua. Ja tässä niin tuo juusto ei silleen maistu, mutta silleen suolaisuus. Suolaisuus tässä kyllä maistuu ja näin, tietenkin jonkun verran se juustokin. Vastellaanpa tuosta on tuota, laitan loput, mitä mulla oli tuota Turun sinapin väkevää, eli sitä punakorkkista, niin laitetaanpa tuota. Täytyy ottaa sinappia ostaakin, kun tuota ei ole muuta kuin normisinappia enää. Ihan hyvin passaa tuo Turun sinapin väkevä. Sitkeä olorin kuori. Mutta niin, ihan ok. Otetaanpa sitten tämä on Meiran normisinappia, niin laitetaan sitä tuohon. Ja joo. Tämä passaa erittäin hyvin tämä Meiran normisinappi. Sinappi tälle, että on kyllä erittäin hyvää makuista makkaraa. Tätä voi kyllä toisenkin kerran ostaa. En muista, mitä tuo paketti maksoi. Olisiko ollut vajan 3 euroa se taisi olla, niin otanpa sitten tätä nyt tämän kanssa, tätä paahdettu valkosipulin majoneesi. Otin tästä sen sineetin tuolta pois, tai sen systeemin, niin laitetaanpa siihen.
siihen niin tuota. Hetkinen. Joo, jatketaanpa siitä tuota niin. Haen pikkusen lusikan tuosta laatikosta, niin mä sitten lopetetaan ihan ensin pelkältään tätä majoneesia, miltä tämä maistuu. Niin. Se oli se valkosipulin majoone, niin sehän on tosi hyvän makuusta. Kuten olen monella videolla jo sanonutkin, mutta maistellaanpa nyt tätä paahdettua. Tässäkin on vähän semmoista, tuntuu valkosipulin murua. Otetaanpa toinen, otetaan ihan reilusti. On tässä valkosipulin maku ihan mukava. Ei niin voimakas kuin siinä majoosessa. Näissä on jännä näissä majoneeseissa kaikissa itse asiassa, mitä näitä on, näitä kaupan majoneeseja, niin kaikissa on semmoinen, minun mielestä semmoinen niin kuin liiman maku. Tai ihan hyvää tuo on. Ei ehkä niin hyvää kuin se majoonen. Tai ei edes ole niin hyvää kuin se majoonen. Tai ihan mukavan makuinen. Mukavan makuinen kuitenkin, vaikka tuossa nyt on tosiaan semmoinen pieni liiman maku minun mielestä. Mutta sopii muuten tuohon makkaran päälle aivan älyttömän hyvin, että kyllä tätä kannattaa ostaa. Tätäkin ihan niin kuin sitä valkosipulin majostakin. Joo, otetaanpa vielä tuo tuosta ja mutta tämä makkara on kyllä tosi hyvä. Tosi hyvän makusta, että varmasti ostan toisenkin kerran. Kerran, että tuota näin. Juuston maku tässä ei ole kovin voimakas, mutta kuitenkin, jos ehkä pikkusen kauemman aikaa voinut paistaa, jos tullut enemmän tuota paistopintaa näihin, mutta otin nyt noin kaksi tuosta. Pari makkaraa siellä vielä on tuolla paketissa, eikö siis grillissä. Ja sitten luonnollisesti tällä kukkosoosilla maistellaan ja näin. Miten se kukkosoosi tähän passaa. No. Kukkosoosikin passaa ihan mukavasti ja. Joo, on kyllä. Tälle voitaisiin antaa tässä vaiheessa arvosanaa tälle paahdettu valkosipulin majoneesille, niin annetaan tälle 3,5/5. Tämä on ihan hyvää kyllä tosiaan. Ihan hyvää kyllä tosiaan on. Ja miten tämä makkara sitten? Tämä on mukavan karkea tuo massa. Saisi olla kyllä karkeampikin minun makuun. Juuston maku saisi olla pikkusen enemmän. Tässä on muuten makua kyllä ihan mukavasti. Mukavasti, että annetaan tälle
arvosanaksi, niin annetaan tälle 3,5. 3,5/5, niin tuota. Se on ihan semmonen hyvä arvosana tälle makkaralle. Joo. Mites on? Eilähän alkoi tämä presidentinvaalin ennakkoäänestys. Joko olette käynyt äänestämässä? Tai aiotteko käydä äänestämässä ylipäätään? Minä kävin eilen ääneni jo antamassa. Joo. Saa nähdä, kuinka presidentin vaaleissa käy. Kyllähän se taitaa niin olla, että Sauli voittaa, ainakin jos näitä kalluppeja ajattelee, niin on tosi korkea kannatus. Mutta eipä siitä sen enempää politiikka-aiheesta nyt tähän videolle. Joo, mutta tämmönen makkaratesti. Suosittelen kyllä tätä iivarimakkaraa ja tuota pahdettu valkosipuli majoneesiakin, että kannattaa ostaa. Ainakin minun mielestä. Mutta eipä tässä tämän kummempia. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.